Morjesta, morjesta. Niin, nyt vedetään nopeasti se give away arvonta. Mä oon tosissaan kipeänä, jos ihmettelette, että miksi kuulostan tältä. On nuhaa, yskää, kuumetta, kaikkea mahdollista. Ei oikein toi ääni meinaa kulkee. 339 kommenttia. Ja kiitoksia kaikille, ketkä osallistuivat tähän give awayhin. Uuden pyrin järjestämään heti. Heti miten voi olla, että tänä viikonloppuna jo pukkaa sitten uutta, mutta viimeistään maanantaina. Elikkä Stamkosin Movember-kortin voittaja on Mr. Boys, mukana PSN Jeespa 05. Sitten arvotaan se Sattenkirkki, ja Sattenkirkin voittaja on Antti Kantola, mukana PSN Tauskin Isku. Sitten Bradin vuoro. Bradin voittaa Rami Kuusi Rati mukana ja huutomerkkejä PSN Kassuola 11. Onneksi olkoon sinne. Sitten Saran voittaja on Oskar Tiirola mukana PSN Lihapiirakka 88. Yksi kommentti, yksi laikki. Hyvä. Sitten Kutserovin voittaja on Nuuti Pulkkinen mukana PSN Eku vaan. Elikkä kaikki voittajat on nyt arvottu ja seuraavaksi sitten tulee pelaajat siihen giveawayhin sitä kolmoskentästä ja kakkospakki parista. Mutta ei mitään, kiitoksia vielä kerran kaikille. Mä otan voittajiin henkilökohtaisesti yhteyttä, niin saatte sitten tämän viikonlopun aikana korttinne. Ei mitään, toivottavasti jos oot flunssassa, kuumeessa, nuhassa, niin paranemisia sinne kaikille. Nähdään taas. Morjens.